Montolan koulun majatalo on äänestetty Montolan parhaimmaksi majataloksi vuonna 2025. Majatalon emäntä Emma Hiit, mikä on menestyksesi salaisuus? Olisiko ne nämä meidän järvimaisemat? Onhan tää hyviä kulkuyhteyksiäkin varrella. Olisiko se tää maaseudun rauha? Onhan täällä nyt äärettömän mukava asiakaspalvelukin. Haukukohan nyt hyvän tähdän. Äärettömän mukava asiakaspalvelukin. Eikä! Ei! Tiedätkö, mä olisin äärettömän huono näyttelijä.